Teemme moniosaisen haastattelusarja Spartakore Fighters ry:stä, joka toimii Mäntsälässä. Mitä Spartakore Fighters ry tekee ja mitä mieltä seuran jäsenet ovat seuran toiminnasta? Sen saamme selville, kun haastattelemme muutamaa seuran aktiivista jäsentä. Moi, kuka olet? Minä olen Lehtilä Harri. Mitä harrastat täällä Spartakore Fightersilla? No, potkunyrkkeilyä, ehkä pikkusen myös nyrkkeilyä. Miksi tykkäät tästä lajista? No, potkunyrkkeilystä tykkään sen takia, koska se on niin suoraviivainen laji ja siihen sisälly mitään niin sanottua taikauskoa. Mikä siinä on parasta? Potkunyrkkeilys on justi se suoraviivaisuus. Suoraviivainen laji. Montako kertaa viikossa käy treeneissä? No, mä käyn täällä kolmisen kertaa. Sitten on omat harjoitukset toiset kolme ja silloin on täällä myös Rajamäessä. Meinasitko joskus myös kilpailla? Kyllä, meinaan kilpailla. Onko harrastus tuonut jotain muutoksia arkeesi? No, kyllähän se työ on semmoinen, että pitää pikkusen sovitella näitä, niin kyllä se sillä tavalla on tuonut tietty parempaa kuntoa. Suosittelisitko muillekin? Ihan ehdottomasti. Entä mitä muuta teet Spartakore Fightersissa? Sitten toimin myös silloin sun tällä kulma-avustajana, vähän semmoisia yleismiehenä. Ehkä pikkusen vaikuttaa. Kaiken näköistä. Kiitos. Kiitos.